En tiedä, mikähän tässä nyt taas on joku. Joku pöljyys on taas tässä. Yöunet oli. Neljä tuntia. En ymmärrä, mikä tässä on. No, ei se auta. Ruveta, kun aamu toimii sitten. En ymmärrä, tämä alkuviikko on kyllä ollut semmonen aivan. Ei oo kaikki mennyt pieleen. Mitäpä tähän nyt pitäisi sitten niin kuin sanoa? No ei tästä kato mitään. Koita siinä sitten aamukahvia keittää. Kyllä tämä on semmoista mämmikourailua taas, että ei tästä niin kuin tule mitään. Joo, kyllä. Aamukahvitkin olisi juotu tuossa. Ja kyllä alkaa olla kohta puoli 11. Niin. Katsotaanpa, kun sanon uhkalle, että tulee lunta. Niin. Oho. Täällähän on maa aivan valakosena. Eilen oli vielä keli niin kuin olisi kesällä ollut ajellut tuossa, mutta nyt siellä on taas täys lumipeite pitkin maata ja vähän pakkastakin on. Tiedän, että pitäisi lähteä kauppaan tänään. Niin. Tiedät, että siellä on tota noin. Autokin on aivan lumeessa sitten. No, ei se auta. Kuten tuossa sanoin, niin nyt ei kyllä taas onnistu. Onnistu mikään taas. Ja katsoa, käydä kaupassa ja lakkaa sitten suunnittelemaan, että mennäänkö takaisin nukkumaan. En tiedä sitten, että jos menee nukkuun, niin tota noin. Se on päivä taas pilalla. Tai viikko pilalla. Joo. Tämä nyt oli tämmönen lässytys valitusvideo. Olko. Jatketaanpa sitten myöhemmin seuraava video parissa sitten taas.